hei, tänään ollaan sellaisen äärellä kuin elämäkirjassa. Mitä se sitten mahtaa tarkoittaa? No se selviää kohta. Mä tapaan nimittäin sellaisen henkilön kuin poika nimeltä Timo Kalevi Fors. Haha, eikö se ollut hyvä? Timo on kirjoittanut tällaisen kirjan kuin Joista Sundqvist, Levi and the Leavingsin Dynamo. Ja Dynamosta riittää juttuu muuhunkin. Tulee muuten yllätysmomentti. Pelataan palloa. Hoho, saa nähdä, kummat poksuu ensin. Hee, akillesjänteet vai polvet? Nähdään ihan kohta. Moi! Timo Kalevi Fors. Hyvää huomenta päivää. Huomenta päivää. Elämäkirjassa on tänään teema. Ja siinä on nyt yksi elämä. Siinä on yksi elämä, tai kun jostain on kyseessä, niin siinä on ehkä useampiakin elämiä. Et siinä on Levi and the Leavings -elämää ja sitten siinä on koe-eläinpuisto-elämää ja sitten siinä on jalkapallo-elämää, jota hän on viettänyt muun muassa täällä Johanneksen kentällä. Ja on siinä vähän sitten pakinoitsija-elämääkin. Kyseessähän on kaveri, joka on niinku aika runsas. Niin. Tällaista kun on tehnyt, niin mä en tiedä, onko mä ollut yhden elämän kanssa tekemisessä, vaan kenties 3-4. Tässä on niinku tämmöisiä persoonallisuuksia päällekkäin tosi jampassa. No näin, se on kiehtovaa. Ylipäätään niinku jostain, kun mä kerron näistä eri puolista, niin kyllä se Levi and the Leavings on se kiinnostavin. Siitähän on maineensa ansainnut. Jos ei olisi ollut sitä bändiä, niin ei olisi varmaan tullut noita radio-ohjelmiakaan. Eikä hän olisi niin legendaarinen fudismal-valmentajakaan, koska hän oli tietysti ihminen, joka oli rock-tähti ja hän rahoitti sitten vähän niin kuin hartiapankki voimin omasta lompakostaan sitä jengiäkin. Ja kaikki hän tiesi, että ei ole mikä tahansa jengi tai Johanneksen Dynamo, vaan se on se Jesus Sundqvist. Niin just. Kato, tuolla se on. Tuolla se polttaa tupakkaa vaihtoehtiossa. Aika hurjaa. Minkälaista on kirjoittaa tämän kirjan? Että mennäänkö siinä niin kuin sen toisen ihmisen nahkoihin vai miten se tapahtuu? Josta sanoisin, että ne ulkopuolinen tarkkailija. En mä nyt tuon henkilön pään sisään voi mennä, mutta mä menin hänen maailmoihinsa. Hänhän oli niin kuin mestari siinä, että hän sotki faktaa ja fiktiota. Ja bändikään ei tehnyt keikkoja, niin se antoi semmoisen mahdollisuuden, että se oli vähän niin kuin teatteria tai performanssia. Koska koskaan ei paljastunut niin tarkkaan, että siinä on nämä 4 jamppaa, jotka soittaa rockia. Siinä on keksitty ihmisiä, joita oikeasti ei olemassakaan. Kun mä kysyin tuottaja Pekka Arniolta, että kuka tämä on tämä Sanna Silpoja, joka soittaa selloa ja viulua aika monella levillä. Se on fiktiivinen henkilö. Okay. Mutta siis mä menin tämmöisiin maailmoihin, mitä hän on luonut. Ja se oli kiehtovaa. No varmasti. Ja kuitenkin niin kuin tietokirja tittelin alle päädyttiin, että tästä monenlaisesta hämäystempuista ja fiktioista ehkä huolimatta, niin pysytään tiedossa. Joo, kyllä tämä lähtökohtaisesti on tietokirja, mutta josta kun on kysymyksessä, niin eihän sitä koskaan tiedä, mikä on niin kuin lopullinen totuus siis hänen kommenteistaan. Kyllä mä nyt on sitten näitä soittokavereilta ja muilta niin kuin jäljittelyt, että mistä on kysymys. Ja sitten mulle on aika monta kertaa sanottu, että kuule Timo, toi on ihan täyttä fuulaa. Mites tätä, Timo, sulta sujuu toi jalkapallo? No olisi se aina kiva käydä jalka reväyttämässä. Oletko kova veskari? Mähän on alavuuden peliveikkojen niin kuin tunnettu vasen laita hyökkää, mutta katsotaan miten liimanäpit toimii. Lähdetäänkö koittaa? Mennään kokeilemaan. Otetaan pari vetoa. Joo, hyvä. No se oli rankkaa hommaa toi niin jalkapallonpelu. Kumpi on kovempaa, kirjoittaminen vai pallonpelu? Tän ikäiselle pallonpeluun. Joo. Palautuminen. Palautuminen kestää niin paljon, että mä en tiedä, onko mä edes palautunut siitä mun vikasta fudistamatsista 15 vuotta sitten, jos menin noin eturistisiteet poikki. Mutta it's an other story, niin kuin kreikkalainen sanoo. Mites tää nyt sitten palautuminen tästä kirjasta? Ootko sä jo onnistunut jättää tän Jöstan taakse se tulee koko ajan eteen kuitenkin, vai esimerkiksi näissä haastatteluissa? Rauta on kuuma, niin nyt kelataan jostain ja annetaan niitä haastatteluja ja touhutaan ton homman kanssa, vaikka se alkaa mennä jo vähän överiksi omassakin päässä ja perhe katsoo, että kun mua haastatellaan, niin mä alan niinku suhtautua siihen, että mä oon aika tärkeä ihminen, kun musta ollaan näin kauhean kiinnostuneita, mutta onneksi 15-vuotias poika palauttaa mut sit aika hyvin. Niinku, että kun ne on noussut ne tietyt nesteet tonne aivoihin, niin kun käy hakemaan pojan päiväkodista, niin selkeä mä oon taas ihan normaali ihminen, niin kuin se
normaali Timo, mutta onhan tässä semmoista, että kun saa paljon huomiota, niin mä ymmärrän, että pitemmän päälle se ei tee psyykkille oikein hyvää ja kirjoittaminen on mahdotonta silloin, että terveisiä vaan sinne Sofi Oksaselle. Eihän se tee kai muuta kuin lentelee jollain yksityisjumbojetillä antamassa haastattelu, että jos se siellä jumbojetin kyydessä saa kirjoitettua, niin on se kova likka. Mä en siihen pystyisi. No, mites sitten tohon julkisuuteen, suosioon, mitä säkin nyt tässä maistat? Oliko se Göstalle taakka? Kyllä se Göstalle taakka. Tämä julkisuus on tässä kirjassa tämmöistä. Joo. Että hänen ihmiset musta ole kiinnostuneita, vaan ne on kiinnostuneita Göstasta. Ja Gösta osasi sitä julkisuutta käyttää hyväksi. Mutta kyllä mä luulen, että ne julkisuuden kirot hänelläkin tuli sitten vastaan. Että se oli yksi syy, miksi hän lopetti kokonaan haastattelujen antamisen. Ja keskittyi vaan siihen, että hän antaa töitten puhua puolestaan. Kyllä. Me ollaan jo se ikäisiä miehiä, että tässä kylmällä kivetyksellä istuminen ei tee hyvää meidän eturauhaselle. Näin on. Olisiko tämä kuule Timo Kalevi tässä? Ja mä kiitän sua suuresti ja lämmöllä erittäin mukavasta haastattelutuokiosta täällä Kahniksen kentällä. Ja lähdetään katsomaan, miten pallo pyörii jatkossakin eteenpäin. Ja lämpimät onnittelut vielä hienosta kirjasta. Kiitokset. Kiitos.